Pistäkäähän jalkaa kevyesti kaasulle, kohta mennään! Lajissa mukana OP! Tässä lajissa ei normaalisti ihan hirveää vauhtileikittelyä nähdä, mutta Joonas Rinne on ollut sen verran väkevässä kunnossa tällä kaudella. Hän on juossut myöskin Kasilla hienon ennätyksensä 1.47.87 ja varmasti lähtee tavoittelemaan näissä kaavakisoissa kaksoismestaruutta, mutta kuten sanottu, niin yleensä kaavakisoissa niin kuin on rakentaa autokisoissakin ne luoksuttavan taktiikka juoksuminen sellainen tästäkin ei näköjään tule, se voidaan jo heti sanoa. Jyväskylän kenttä urheilija, että tuossa, joka nyt sitten järtäytyy tämän kärkikaksikon taakse. Paavo Jantusellakin on merkittäviä tuloksia tällä matkalla. Hän on viikonen, mutta on kahteen otteeseen on ollut myöskin mitaleilla. 2018 kolmas ja 2016 kakkonen. Mettiin 60 sekuntia ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että vetää se 4 minuutin vauhtia tässä vaiheessa. Ja nyt alkaa vauhti pikkuhiljaa lisääntyä. Monapaitainen Rinne, joka on tällä kerralla osoittanut jo kilpikyntynsä monta kertaa. Tarkkaan tilannetta siinä kolmas paikalla. Ja antaa edelleenkin Jantosen ja Mikkosen tehdä töitä. Ja täällä on MTV-kuvaa-kentäkyksen tapahtuneen kymmenessä. Tää on vasta vastaan puolella ja annetaan kaikki puolella tarkkaan. Tällä hetkellä näyttää edelleenkin siltä, että Jantosen ja Mikkosen vauhti riittää. Ja Rinne pysyttelee siinä mukavasti kolmantena. Ei lähde tekemään vielä mitään liikkeitä. Numero 5 Niklas Heikkilä, kuusakkaasti seura. Nuori, vuonna 2000 syntynyt kilpailija, juoksi numerolla 5. Otsapanta, paljon otsapanta hänellä. On heikunut myös tuossa hyvin kärjen tuntumassa. Hänkin on juossut tämän nähtyisensä 3.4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 .
Tässä on vielä tiukat paikat, että on 4 kohtaa hämäläinen. 20